Ei tiedä, sä Rahkonen, tästä laskusta. Yritysdatarekisteri. En tiedä. Tämä täytyy selvittää. Tämä on aiheeton lasku. Lasku lähettäneessä firmasta ei vastata puheluihin. Mitähän tässä pitäisi tehdä? Miksi mä maksaisin jostain, mitä mä en ole tilannut? Helpoimmalla selviät, jos maksat. Tää ei voi mennä näin. Olen pahoillani. Mä menen hakemaan se 99€ takaisin. Pidät sä liikkeen auki. Kelattiin tulla heittää sulle vähän jerryä, kun sä näytät sellaiset kaverit, joka on saanut tällaista laatua. Kyllä. On mulle mukavia! Ai että. Ai että. Kapteenin paita. Viskata. Miten niin ei onnistu? Sä yrität liikaa. Kaikki on helppoa. Jos sä haluat, niin mehän voitais vaikka levätä hetki tosta. Wow. Sä oot ihan. Ja sit tässä jos on leijona silloin, kun vois olla lammas. Niin sitä voi tulla elefantin talvomaksi.